Morjesta vaan kaikille. Rikehän se tässä taas olisi jälleen kerran. Tänään on torstai 2. helmikuuta 2023. Tämän viikon sunnuntaina oli 5. helmikuuta, niin vietetään kansallisrunoilija Johan Ludvig Runebergin päivää. Ja tätä päivää tyypillisesti juhlistetaan Runebergin tortulla. Täytyy sanoa, että mun kanavalta on varmaan käynyt ilmi, että mä oon suuri laskiaispulla-fani. Mutta Runebergin torttu on aina ollut mulle semmonen vähän niinku, että kyllä sen 1-2 torttuu per sesonkin syö, mutta että se ei ole semmoinen niinku mikään suuri herkku mulle. Mutta tämän esittelyn myötä niin käynee varmasti selväksi, että tänään testissä on Runebergin torttu. Tämä on itse asiassa 2. Runebergin torttu tähän sesonkiin mulle. Ja varmasti myös se viimeinen. Että tuskin tämän jälkeen enää ostan ennen ensi vuotta, mutta tämmönenhän sieltä tuli. Fazer leipureiden Prisman siellä myymälä leipomossa valmistama Runebergin torttu. 2 kappaletta oli siinä paketissa ja hintaahan oli löydetty taas ihan kivasti, eli 5,89. Mutta lähdetään maistelemaan tätä torttua. Jos mä nyt lähtisin niinku luonnehtiin Runebergin torttuun, jos ihan nyt basic faktaa tähän. Nyt mulla on täällä kaikkien laadukkaiden tietolähteiden äiti ja isä, eli Wikipedia, niin Runebergin torttu on mantelilla ja arrakki punssilla tai rommilla maustettu lieriön muotoinen leivonnainen. Tyypillisesti päällä on vadelmahilloa sokerikuoruten renkaan. Ympäröimänä tämä on siis ihan klassinen Runebergin torttu. Jos nyt niin kun käydään sinänsä Runebergin torttua läpi, niin siinä on se kosteus on niin kun se juttu, että semmoista ei syö kukaan, joka on niin kun ihan semmoinen kuiva kuin Saharan autiomaa, eli siis liian semmoinen ihan niin kuin hiekkaa söisi, semmoinen tosi mureneva, no good. Mutta toisaalta sitten semmoinen lilluvakaa, niin ei sekään ole hyvä. Mutta mä katsoin tuota ainesosaluetteloa tuossa äsken, niin tässä on, kun tuossa sanottiin, että arrakki punssilla tai rommilla maustettu, niin tässä on käytetty tätä arrakkia aromina. Mutta lähdetään purkaa nyt tätä vyyhtiä niin sanotusti. Kosteus on hyvä. Mä sanoisin, että tässä on aika balanssinen maku. Tuolta se näyttää. Ihan hyvä kosteus kyllä, täytyy sanoa. Siinä ei ole mitään valittamista. Se lienee toi arrakin maku, joka tulee sieltä hyvin aromina esiin. Tää on kyllä Runebergin tortuks, niin ihan semmoista 4-5 tavaraa, että kyllä näitä sen pari syö sesongissa. Ja tää on just semmonen kiva
pikku leivos, että tästä lähtee niin kuin makean himo, mutta tätä ei toisaalta tee mieli niin kuin lisää, ainakaan heti. Että kun jos laskiaispullia ostaa kahden kipaleen jutun, niin siinä on riski, että ne molemmat menee naamariin. Mutta tässä ei semmoista riskiä ole, että tämä ei niin suurta herkkua, mutta... Kyllä. Hillo on aika kivasti tossa. Joskus se hillo on ihan semmoiseksi niinku näyks vaan, että hyvä, että on silleen läpipunainen, että näkyy, että tosi ohuesti. Mut semmonen tarina oli tänään arvostelu tästä Runebergin tortusta, niin katsotaanko ensi kerralla, mitä taas arvostellaan. Se on muuten viikon loppu ja vaan multa. Moi! Tässä vaiheessa varmaan joku älähtää tosta, että miksi ostin Fazerin Runebergin torttuja, kun jos joku on katsonut eilisen kauppakassivideon, niin siinä mä olin ostanut Valion tuota kaurajugurttia, kauravälipalaa ja sanoin, että poikotoin Fazeria. Tässä on taustalla se, että Fazer osti Kaslik Foodsin, joka on, oli kouvolalainen toi elintarvikkeiden valmistaja, teki, valmisti maitoja ja sitten kauratuotteita. Niin nyt toi Fazer päättää lopettaa tuon meijeriliiketoiminnan tuolta Korjan tehtaalta, eli sieltä entiseltä Kaslinkin tehtaalta, jolloin ilmeisesti Maire-tuoteperhe siirtyy historiaan. Niin, ja vajaa 100 ilmeisesti saa kenkää. Niin tota, tietysti tuommoiset uutiset aina vähän käy tunteisiin. Mutta Fazer-leipomot on itse asiassa eri firmaa kuin tämä Fazer, mikä tekee näitä kauratuotteita, kauravälipaloja, kauramaitoja, yms. Ja toisaalta Fazer Aito kauratuotteet valmistetaan Korjalla, siellä entisellä Kaslinkin tehtaalla, mihin on investoitu kaiketi niihin kauratuotteiden valmistukseen aika paljonkin, eli sillä on ymmärtääkseni aika valoisa tulevaisuus, niin eipä tämä boikotti nyt sinänsä kauaa kestä, että pitäähän niitä aitotuotteitakin ostaa, että työpaikat säilyy sitten täällä Kouvolan seudulla. Mutta se oli semmoinen lyhyt story ja selitys siihen, että miksi pystyy nyt ostamaan Fazerin tuotteita tai tuotteen, kun olen Fazeria eilen sanonut boikotoivani, että boikotti ei koske leipomotuotteita tai muitakaisin Fazerin suklaita, vaan boikotti koski lyhytaikaisesti kauratuotteita. Hyvä minä, hyvin selitetty. No niin, moi moi!